Tänään on vuoden lyhin päivä. Varkaudessa on jo pitkä perinne talvipäivän seisauksen juhlistamisessa. Jälleen kerran kaupunkilaisten iloksi on luotu tuleen ja jäähän perustuva iltakävelytapahtuma. Taipaleen vanhan kanavan ranta Varkaudessa on taas koristeltu talvipäivän seisauksen kunniaksi. Joroisten lukiolaiset virittelevät kynttiläsiltaa vanhan kanavan sulkukiville. Kanavan varrelle ja Kanavamuseon pihapiiriin on talkootöinä noussut teoksia, joissa hehkuvat tuli ja jää. Nyt me ollaan tehty näitä pelikortteja. Ollaan kaiverrettu tuohon jäähän. Oletko ennen veistänyt jäätä? En ole. Viime vuonna olin kanssa täällä tapahtumassa, että silloin ehkä vähän, mutta tosi kivaa. Vähän vaikeaa. Näyttää ehkä helpommalle mitä on. Myös ryhmä näkövammaisia on tehnyt tapahtumaan oman tunnusteltavan teoksensa. On semmoinen tunnustelurata, jossa pitää arvioida kehää kulkien, milloin olet palannut siihen pisteeseen, mistä lähdit liikkeelle. Eli siinä kokemuksen kautta voi myös jakaa sitä arkea, jossa näkövammaiset elää. Ammattimaista opastusta talkoolaiset saivat tänä vuonna muun muassa Kemin lumilinnasta tunnetulta Kimmo Frostilta. Kerättiin kaikki lumi, mitä oli asfaltilla ja nurmikolla, ja sitä polettiin muotteihin ja pakattiin ja tehtiin lumiseinää. Sitten opittiin jään nostamista ja jääkäsittelyä ja veistämistä ja kaikkia tällaisia. Tämä on niin kuin viimeinen projekti tässä ennen joulua ja täällä on semmoinen rauhallinen tunnelma ja tätä tehdään kiireettä ja isolla talkooporukalla. Ja tämä on hyvin erilainen kuin kaikki muut työt, mitä me teemme jään parissa. Ja kyllä tämä semmoinen rauhoittumisen hetki on. Talvipäivän seisaus on ikivanha juhla. Sanotaan, että nyt aurinko nukkuu 3 päivää pesässään, kunnes palaa taas lämmittämään maailmaa. Huomenna päivä on jo monta minuuttia pidempi kuin tänään.